Keuruulla kotipaikkaansa pitävä Papinaho Oy on kuljettanut puutavaraa jo yli 70 vuoden ajan ja tänä päivänä ajossa on 12 puutavara-autoyhdistelmää ja tultiin tänne Tikkakosken mettään. Tuomas tuli tänne niin Scanialla hakeen kuormaa. Morjes. Moros. Kuinka vuosi lähtenyt tukinajos käyntiin? No nyt näillä näkyvin näyttää ihan hyvältä, että nyt taas on menekkiä johonkin suuntaan. Että tuossa olikin tuo viime syksy oli aika lailla leikkimistä, että piettiin pekkaset ja pakkaset ja oltiin kotona. Mutta nyt näyttäisi vähän siltä, että jotain elpymistä olisi tapahtumassa. Ja sitten nämä kelit, niin nämä nyt puoltaa ainakin, että nyt rupeaa olemaan puunajokelit. No joo, nyt alkaa olemaan. Toivotaan vaan, että pysyisi pakkasella, että ei lähde menemään plussalle. Että jos menee plussalle, niin saadaan kyllä laittaa sitten kettinkiä taas aika lailla. Nyt on aika hyvät kelit, mutta tässäkin oli sen verran mäkinen paikka ja on tuolla liukkautakin kohtia, että sä siinä niin Trykin paripyöräketjut ruuvasit alle. No joo, pistettiin nyt semmonen alle ja kokeillaan, että jos päästäisiin tää lopputalvi näillä, että hauska nähdä, että... Ja nämä tuli tosiaan teille vähän niin kuin testiin nyt ensimmäistä kertaa nuo metsätyön myymät niin Trykit. Ja näähän on norjalaiset ketjut, et eikö Norjaskin luntaa, että kai ne siellä osaa niitä tehdä? No luulis, että osaa. Että... Mitäs ensimmäisiä keikkoja, kun näillä on menty, niin onko yhtään saanut tuntumaan, että pitääkö ne? No kyllähän tuo niin kuin ainahan hokkiketju pitää, se on semmoinen ainut ketju, mitä me pystytään, niin kuin, jos me käytetään ketjua, niin tämmöinen se pitää olla, että sen tietää, että sen äänessä huomaa autossa, kun sulla on ketjut pyörässä, että ne vie se aina se 50 hevosvoimaa sitten tiukassa tilanteessa, mutta tääkin on vähän, meillä on huono paikka nyt tässä näin, kun oltaisiin viime viikolla oltu tuolla Hirvimäen mutkilla, niin olisi päästy oikein testaamaan, että kestääkö ne vai eikö ne kestä. Että... Niin, että täältä löytyy Keski-Suomessa kyllä paikkoa, missä ketjut on lujilla. Kyllä ne on, että... Joo, ja sitten kumminkin pitää, niin se on takaa sen, että päästään pinolle ja pois. Että... No joo, se on niinku se avainasia tässä näin, että ei vihtis mehtäänkään jäädä. Ja turvallisuutta. Täällä niin kuin äskenkin siinä tulee autoja välillä vastaan mökkiteillä muuta, niin kyllä. Siellä pitoa pitää olla. Kyllä se on. Että... Kauanko sä oot itse ajanut jo puuta? Mitä mä oon? 24 vuotta. No ilmanko tuo ketjuan alle laitto kävi, että sä oot muutaman kerran niitä sumplinut. On niitä saanut laittaa. Että... Joo. Mutta tosiaan katsotaan niin kuinka Trykit menee, mutta ensikokemukset ihan positiiviset ja niin kuin todettiin, niin norjalaista laatua, niin eiköhän ne siellä niin tee tehtävänsä, että ketjuhan on silloin hyvä, kun se toimii. Kyllä. Pieniä parannuksiahan niissä nyt olisi, että... Mutta se on hyvä, kun koea, jos on näitä, niin niitä voi aina viedä tuotekehitykseen ideoita. Ja metsätyöhän on kumminkin jo jonkun vuoden näitä myynyt ja niitä on aika paljon ajossa. Että ainakin mitä on itse kuullut, niin kyllä ne on kestänyt ja pitänyt. Että... Mitäs täältä sitten, niin tässä on komeat tukkikuormat vierellä. No, tästä tämän kuusen tukkikuorma ja lähden kiikuttaa Vilippulaa. Vilippulan sahalle? Joo. Se on melkein teillä niin kotikonnulla sitten. No melkein siinä kotikonnulla. Montako keikkaa tänään ehti ajaa? No minä lähdin joskus 3:30 aikaa. Mä oon käynyt Vilippulassa jo kerran ja nyt vei Äänekoskelle ja nyt otan taas tukkikuorman tästä, että tämän kun vien, niin varmaan käy tuurikaverille tekemässä kuorman päälle. Se on melko kova päivä, kun ennen 4 lähdetään matkaan. Niin kyllä siinä aloittaa aikaisin, niin aika paljon ehtii. No joo. Se tahtoo olla, että kun iltavuoron viikon jälkeen, kun hyppäät aamuvuoroon, niin eipä tarvitse sunnuntai yönä nukkuakaan. Se jää sen verran lyhyelle tuo viikonloppu aina. Joo, mutta silloin kun 3:30 aikaankin lähtee nytkin maanantai-aamuna maantielle, niin eikö tulla aika rauhallista? No ei siellä paljon tungosta kyllä ollut. Eli tosiaan siellä on hyvä mennä silloin jo täydessä kuormassa. Mitä Scania tuo, niin teillä aika uusi autoa tuolla Timbermaxi-konseptiin vielä apurunkorakenteella, niin minkämoinen on ollut paketti? Paketti on ollut erittäin hyvä. Toivottiin niin kuin kiinteällä koneella olevaa autoa, että ei enää olisi se niitä lenkuttimia ja länkyttimiä, niin tämä on kyllä toiminut kaiken parhaiten. Että kyllä se tänä päivänä tuo kiinteä kone, kun mekin ajetaan koko ajan viiään mennessä ja tuuaan tullessa, niin ihan turhaa se nosturin niin kuin liikuttaminen. Se on kaiken paras, kun se on juntattu tuonne perään kiinni, niin sitä ei tarvitse pois ottaa. Se on siinä ja hoitaa hommansa. Mitä sitten tuo apurunko, se on tuollainen kotelopalkkimainen, niin onko se minkämoinen? Ainakin tähän asti se on vielä pysynyt kasassa. Että... Kyllä tällä vehkeillä varmaan niin puu kulkee. No joo, kyllä se kulkee. Ja nyt on sitten tässä talvi mennään varmaan ihan täyttä, niin
No sehän on, että mehän ajetaan periaatteessa 3 kuukaudessa vuoden puut, että se on niinku ihan, että talvi pitää mennä kuin mielenköyhä ja kesällä potkitaan kiviä. Joo. Siihen tämä vähän niin kuin näyttää, että tämä tulee menee. Kausivaihtelut vaan laajenee. Niin. Että kun saataisiin tästä hommasta semmoista tasaisen tappavaa, niin tämähän olisi ihan mukavaa hommaa. Mutta alkaa olla semmoista kausiluontoista hommaa pääasiassa. Joo, se on yrittäjiltä niin melko venyminen siinä ja kuljettajilta. No joo, se on vähän, että jos nyt päästetään niin 2 viikkoon jotain 100 tuntia, niin sitten saatetaan kesällä ajaa 2 viikkoon 50 tuntia. Joo. Eli heittelyt on suuria, mutta... On aika suuria. Että on vähän nuo tehtaat, kun ne tuppaa olla, että niihin tehdään joku huoltoseisokki, niin ne ei saa sitten käyntiin niitä. Se on niin kuin se suuri ongelma. Mutta tällä hetkellä kumminkin niin kelit on kunnossa ja ajoa riittää, niin No, hyvillä mielillä mennään tammikuuta. kyllä. Tei mitään, kiitoksia, niin sä mätät siitä kuorman kyytiin ja niin lähde kohti Vilppulaa. Kyllä. Kiitos. Noniin.